Tervetuloa kaikille, meikäläinen on Skrylings ja tänään on osa 3 vuoro. Elikkä nyt on jännittäviä uutisia. Tää PS3 on päivittynyt. Täällä on nyt kaikenlaista uutta. Hevoset, majakat. Kaikenlaista. Voitaisiin tänään ihan sen takia aiheeksi lähteä etsimään hevonen meille. Se olisi varmaan ihan kiva. Voitais kokeilla, minne se susi meni. Siinä. Hei, kaveri. Ota viimeinen. Ei. Ei oo enempää. Otetaan toi tonne, ei tehdä mitään. Kato. Siinä on tommonen ilman jouskari. Ja saatiin lisää luita. Minne ne meni? Tossa. Susi. Joo, ihme. Juu. Elikkä ensimmäinen pitäisi varmaan tehdä satula. Ei kun. Niin, omenoita pitäisi etsiä. Tarvitaanko me muuta? Ei varmaan. Pitää kyllä tarkistaa, että miten se tehdään. Mitäs täällä olla? Ei. Ilotulitteetkin tuli. Hauskaa. Missä on satulat? Miten ne tehdään? Mielenkiintoista. Ei. Ai niin joo. Satuloitahan ei voinut tehdä. Juu. No katsotaan mitä keksitään tekemistä. Mennään vähän sen mukaan, mitä nyt muuta tehdään tässä. Hei, nyt mä keksin mitä tehdään. Tehdään majakka. Lautaa. Löydetään kotiin sitten. No, mitäs tähän tarvii? Jaha. Kaikkea. Voidaan ainakin aloittaa sen tekemistä. Mennään vaikka tonne kaivokseen. Paljon me... Jesse 3 lautaa. Hyvä. Tikkuja. Eikä. Pitää hakea puuta. Mitäs muutakaan? Ilman puuta voida tikkuja. Tossa. Noin. Riittää tikku. Tonne. Noin. Otetaan vähän arvokkaammat. No ei meidän tarvii mitään jättää. Kypärän päässä. Edelleen yritetään päästä tekemään se Hunger Games video, mutta ei olla vielä päästy sinne asti. Ai niin, meillä on tämäkin täällä. Katsotaan sinne. Jaha. Niin. Onhan täällä näitä. Aloin ihmettele. Ehkä edetään toi rauhaa. Niin. Tuolla oli jotain. Joo. Mennään tästä. Katsos. Kultaa. Tällä me ei kyllä mitään tehdä. Tommonen. Mitä ihmettä täällä on? Näytti.
Rautaa ja kultaa, hyvä. Niin kullalla me ei tosi tehdä mitään. Turhaa tavaraa. Hyvä. Toinenpä tässä ei. Jatketaan. Laava on inhottavaa. Hyvä. Tuu sä tänne. Tule. Veikkaan, että me ei täältäkään kyllä pois löydetä. Timanttia. Mahtavaa. Vai onko? On, yes. Ui, paljon timanttia. Ensimmäiset timantit löytyi. Kyllä meillä on. Nyt on 3. Tässä vielä kuinka paljon? Yes. Ui. Reippaasti. 8 timanttia yhdessä kohtaa. Ihan hyvin omasta mielestäni. Tommonen. Tästä toi kulta matkaan. Kullalla mitään tehdä, mutta voihan ne aina mukaan ottaa. Oho. Laitetaan toi tuohon. Mennään tänne. No ei täällä ollut mitään. Muuta kuin kultaa lisää. Miksi täällä on näin paljon kultaa? Tehdään tuohon kullalle tilaa. Hyvä kulta tohon. Hyvä rauta tohon. Nähdään vähän noin määrät, paljon meillä on mitäkin. 8 timmatti yhdessä kohtaa. Se oli niinku tosi hyvin omasta mielestä. Ilman mitään niinku ensantauksia. Ynnätään. Ui, ei. Noin. Ei jaksa tonne lähteä. Taas kultaa. Ihan täynnä kultaa. Miten? Rautaa, jes. Tähän videolle mä en nyt oikein keksinyt erikseen mitään aihetta. Päätin vaan tehdä tän. Ollut parin päivän tullut mitään. Yes. Päästään jo lähelle tätä majakan valmistusta. Noin. Timanttihakku. Ja vielä 5 timanttia. Ihan hyvin. Mä hakettua nää juttu. Obsidiania. Viime jakso oli aika tylsä. Pahoittelen siitä. Musta tuntuu, että tästäkin on tulossa aika tylsä jakso. Mitäs ihmettä? Ai osas. Tuolta ettei tää vesi vetee. Hakkasin 2. Noin. Lisää. Tää on ihan mahtavaa, että tuli tää uusi päivitys tähän. Voi tehdä vähän enemmän kaikenlaista.
Miksi saadaan tää nyt alkuun? Tämä jakon valmistus. Pitää saada tässä jaksossa tehtyä. Ui. Oli lähellä. Uhu. Tuleekohan tuolta laavat päälle, jos mitä noita. Ei, hyvä. Vettähän sieltä tuli. Ei tuu enää. 7. Paljon me tarvitaan yhteensä? 12 kai porttiin ja 3 siihen majakkaan. Eikö se niin mene? Jaa, kiva juttu, hei. Mä unohdin ton veden. Tutkimassa tätä paikkaa. Tossa. On hyvä. Otetaan noin tosta täyttöön. Noin, sitten hakataan lisää. Tääkin jakso menee vaateelliseen tylsään hakkaamiseen. Päästään vähän pidemmälle, niin saadaan vähän jännitystäkin tähän. Sinne meni se. Löydetään. Noin. Lisää. Tää on täynnä tätä laavaa. Mä vaan häiritsee, kun tää hakkuu menee tälle, että sitä ei melkeinpä näe. Hakkaa jotain. Tää palaa. Toivottavasti ei. Ei palannut ainakaan, mutta siellä on kumminkin laavaa. Mitäs ihmettä? Noin. Lisää. Eikä, onks meillä ruokaa? On onneksi. Onneksi oli ruokaa. Ei oo mitään kyllä kypsää. Harmi. Me ei ainakaan nälkään kuolla ihan heti. Paljon meillä on 13. Kohta riittävästi. Vielä tän jälkeen 1. Kunhan tää tulee. Tuli. Saadaankohan me toi? Ei. Hiekkaa. Katsotaan tää mieluummin täällä. Tässä ei oo varmaan laavaa. Toivottavasti. Noin. Noin vielä tosta. Tuollakin tehdä jotain sitten myöhemmin. Jatkossa. Mitä? Miten täällä on? Mä en oo kyllä omasta mielestä täällä edes ollut. Kyllä mä pakossa täällä on käynyt. Missä ihmeessä? Mitä ihmettä? Ei kyllä tuu mieleen. Jossain täällä on varmasti reitti poiskin. Siitä on aika varma.
Ei oo täällä. Jaa, tommonen. Hauska kaveri. Älä tuu tänne. Pysy vaan siellä, hyvä. Slime! Mitä ihmettä? Ahtautunut jonnekin tämmöiseen paikkaan. Rautaa, hyvä homma. Ylpää ei. Ui, se tippua. Miten ihmeessä tänne on änkeytynyt slime? Kyllä mä ainakin kaivoksessa slimen nähnyt, mutta miksi on änkeytynyt tämmöiseen paikkaan? Tuossa saadaan slimepallo, niin saadaan köysi. Ai niin joo, nää oli tämmösiä. Unohti ihan kokonaan. Noin siinä. Ne meni sinne. Tai siinä. Kiitos. Missäs me nyt lähdetään pois? Kato, tänne ei tultiin. Tehdään näin. Joo, hyvä. Tämähän meni aika hyvin. Oho! Siellä on pari tommosta kaveria. Yritetään tulla lisää. Ei haittaa. Ei jäädä niitä tappaa. Saakaa lopettelee jaksoa. Jotain kamatuunia ja tallennetaan. Diamantit, kullat, laudat, kaikki muutkin. Kaikki arvokamat nyt tänne. Jos tehdään lisää chestääkin. Joo. Joo, eli tää oli tässä tää jakso. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on sitten morjens.